kyseisen henkilön kuvaan tuollaisen punaisen viivan tuohon alle 180 sentin kohdalle, nimittäin kun hän täällä rehentelee tässä kuvassa, että hän olisi muka joku 189 senttinen, niin ei muuten pidä paikkaansa. Hänen todellinen mittansa on joku 178. About. Otetaan siihen teippi. Kas noin. Mitta. Ja. Katso, se jopa pysyy siellä. Katsokaa. Ja pituus. Mitäs kohdassa se on? Siinä. Eli vähän nyt mittaustarkkuudesta riippuen, niin nyt siinä 185 sanotaan näyttää. Toi mä oon vissiin mennyt 2 senttiä kasaan tässä viimeisten vuosien aikana. Mut joo. Joo. Eli en ole 176 vai mitä se oli, kun Olavi sanoi, vaan ihan 185. Et joo. Heti kättelyssä jo alkoi valehtelu. Ei mua muuta.